capture target. Sä ois tänny kertoo sen Sunrake. Vaatko meillä ei kyllä periaatteessa Monster Hunter raiskaa läpi? Mä oon tosi tyyppi. En mä osaa pelaa tätä enää. Mä eiku miten? Miten tätä pelataan? Hetkinen. Mitä tässä pitää? Eiku hukus tossa on rahaa. Mä näinkään, et... Ei perse, mikäköhän nyt oli se? No ei toi. Voi jumalauta, ihan väärä nabi. Siinä on odota! Ah! Tää oli joku tänne. Fuck! Apua! Tuo, miks tää meni joo, liikaa ihan liikaa tyyppää. Pahaa, mä kuolen. Melkein kuolen, kun mä askeudun perseeseen. Muista, miten tätä pelataan. Askouduit perseeseen. Ai vitsi. Jos mä mennä Shadow Pista. Capture target. Capture, mut kuka se on se target, kun mä en näe? Eikö se olikin tosta F-stä. Okei. On se yks siellä nokattuna, mut mä en tiedä mihin se pitää viedä. Se näkee sen vasta, kun sä nostat sen sieltä. Niin mä muuten näkyn. Tämäksi jos mä roikun. That a body? Mitä tarkoitat? Ihan väärä. Onks tää sun nokatattu tyyppi? Eikö tää on priisti? Nokatattu. Carry four. Kaks. Toi yks on vitu kaka. Tää vois alevaa heittää tästä alas. Voi vittu. tuolla on tyyppi. Carry to the portal. Löytyyhä. Vittu mä... Voi vittu sä tapoit toi ihan vittu varmasti. Jep. Varmasti. Miks sä lensi ihan vittu liian kauas? Sä heitit vittu korkeet sen alla. Mä en tiedä miks sä lensi noin kauas. Vittu kauas. Tuo vittu kingi pudot, jos sä vaan heitit sen vittu kauas alas. Siinä oli alempi taso. Mä ajattelin, että mä heitän siihen alemmalle tasolle. Sä heitit sen vittu joku 15 metriä eteenpäin. Ne pääs vittu terminaavolle vittu velocity vittu sekunnissa, saatana. Onks tää eri mappi nyt? Ei. Brinde. Oon ainakin kun Shadow Beast tappo. Kerto sun ruumis tää vittu näkyy täällä ihan vitusti. Mun ruumis. Oon Ronin housut. Ronin housut. Miksi sulla on se housut? Eikö sulla on sen housu? Mulla on piirustukset sen housuista. Vittu nää jutut on paskoin. Niin on. Okei, mä löysin targetin. Vittu. Mä en... Mä sille yksitelle hakemaan noita targetteja? Mulla on Roni selästi. Ei mä sain nokata... Nokatot... Akka... Takka... Takka... Ton mut...
Joku näkee. Ei nähnykään. Takkata. Nähny mut. Juoksen täältä ukkosalassa. Se kyllä on ihan tossa vitu edessä. Ei vittu. Mitenköhän mä sain tehtyä siis? Mä en enää muista, miten mä saan vaihdettua tota paskaa. Jos mä teen shadow. Mulla on kaksi targettia. Mulla on kaksi. Täällä on vitusti porukkaa toustella. Mitä, miksi nää kaikki on vitu alertissa? Saanko kysyä? Oi vittu. Ne saattoi ehkä nähdä, mut mä en tiedä. Mä oon aina vaan... yhden tyypin aukkoa. Mä en oo ihan varma. Mä en oo ihan sata varmaa. Se saattaa tapahtua jotain sellaista. Mä tapaan tän tulit ja duden sulle. Kuka näin sellainen target, että mä vaan vaikus tapaan? Ah, se on toi kohdalla maalassa. Nokata. Nok. Mitä se muka näki? Ei se todellakaan nyt voinut nähdä. Kuka heittää sehän vitusti tulipalloa? Ei vittu tuolla priistilla noille tykiin tossa. Se täällä on vielä tyyppejä tosta. Okei, otapa toi tyyppi kantaa. Joo. Musta tuntuu, että nää pitää tälleen jää ehkä yksiteelle. Tossa on joku tyyppi. Tässä mun... No ehkä mä ehdin tästä. Aa, se luutnantti, mä oon tappamassa tähän just seuraaks. Mä en saa leikkuvalle tähän. Älä heittele sitä saatana tyyppiä sitten, kun me menee vitu hyvin tällä hetkellä. Tuolla tuli tyyppi! Tuolla missä? Lä- täällä. No, tuolla, joo mä näen nyt. Miten? Te jätit tästä yhä tyypisen. No on täällä jossain. Ei sieltä päin pääse, mitä on täällä. Tyypinkaan juosta. Täällä on yksi targetti jossain täällä suunnassa. No sä voit mennä kattoo sitä sinne suuntaan, mutta sä et pääse sieltä sen luokse. Okei. Okay. Mä näen toi kaksi targettia, mutta toinen saattaa sen esken. Ei, nyt on saatu kaksi kakkaa. Missä päin on täällä? Mitä jatkuu? Vittu ei... mitä vittua? Minne tästä mä en... Arkaa tosta. Oh, sä biistasit sen. No vaata, vaata. Miks sä jättää tänne vitunmoiset veret kyllä silti? Vaikka se biistaa ne. Syö sen ruumi. Veri. Käänteis vaan pyyri. Onko muut näkymättömäks sä tapaat ja muut aika hyvin? Shadowkin. Hei, haa la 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 li la lu. Mitä sä teit sillä? Berserkkaroitsin. Mä tyhjennetään tää koko kylä. Onks se targetti? Targetti tuolissa pörsessä. Eikö se on targetti? Mä tiedän onks se targetti. Mä en vittu tappaa sitä. Mä olin tosi lähellä tappaa. Tää on tämmönen keltainen. No se toinenkin oli semmonen keltainen. Ah, ei tässä ole. En mä tiedä. Vaan tappaa se. Tai se on kyllä se priisti. Mut ei se sale tuu... Sille ei tuu viivaa tuo. Sille ei tuu tuo viivaa tuo tyyppi tuo edessä. Onks se nyt se targetti vai ei? Mä tiedän, mut se hohtaa tolleen keltaisen. Niin hohtaakin. Sale kun se on priisti. Ah, se on tuolla jossain ihan byllys. Sitten mä tapaan ne priisti.
Sitten feilataankin tää. Jep. Ei se ollu, mä tapoin. Miks se hohti tolleen? Mä tiiä. Keko vaan vittu nokeuttaa tää. Vittu mikä saatana pasifisti paska. Mä en tiedä miksi mulla näyttää tommosen toinen... Niinku toinenkin keltainen paska tuo... Niinku siis tommonen... Mulla näkyy kolme keltaista paskaa. Onks ne niinku exitit vai niinku... Joo, taitaa olla exitit. Okay. Jollain se targetti on tommonen merkki, sit niin kaksi exittiä näkyy. Sä tapoit sen just niistä. Noin näki mut kun mä löin ilmaa. Okei, mä vien nää nyt Shadow Beasta jonkun. Mä vien nää nyt vittuun. Ah, mitä vittu se näkee mut? Miks tää Shadow Beastaa tätä? Mäkään en pysty. Tääkin on keltainen jäbä. Kai näkö tää on vittu japanilainen peli. Kai mä ollaan reijalla. Sitä äsken. Täällä tai... Tuolla, hei, tuolla vielä yksi tyyppi, mikä tappaa sen. Me saadaan vittu host. Ai, siellä on kaksi tyyppiä. Olet vittu, sit sä kuolet peltaa. Onks me vaan yks kuolema jäljellä vai? Ai, mä tapoin ne kaikki. Onks tässä jotain blueprinttejä? Ei, tää on hyvä. Onko? Me päästiin tää kai heti ekaan. Mä kyllä oikein toka yritys. Ei mitään. Miten vitu tää oli vielä kuusi tyyppiä elossa? Silti yhdessä paikassa ei ollut tapettu. Mä en tappanut niitä. Oi vittu. Missä olisi yksi jäbä? Kun äiti perse.